Moro, mä oon Tere Sammalahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta ja piti tulla tänne ihan oman rauhaan vähän pohiskelemaan tämän päivästä. Sote kippas, maakuntauudistus kippas, ei haittaa mua. Hallitus eros, se on politiikkaa, se on elämää. Aika monet poliitikot, aika monet puolueet on ottanut nyt kaiken irti tästä niin sanotusta epäonnistumisesta ja loka on lentänyt, sormilla on osoitettu, on pilkattu, on ilakoitu tuosta epäonnistumisesta. Ja mä nyt muistuttaisin myös oppositiopuolueita ja ihan kaikkia puolueita, että jokainen suomalainen eduskuntapuolue on vuorollaan ollut sorvaamassa tätä sote-uudistusta yli vuosikymmenen ajan. Jokainen on vuorollaan epäonnistunut. Että pistäisin silleen pikkusen sordinoa siihen ilakointia metelöintiin. Ja oikeastaan toisten päälle luon heittämistä paljon tärkeämpää on se, että me ollaan, mä en tiedä ootteko te huomannut, mutta mä oon huomannut, että me on ajauduttu poliittisesti semmoiseen umpikujaan, että meidän poliittinen kulttuuri on taantunut niin paljon, että me ollaan yhteiskuntana ilmeisen kykenemättömiä tekemään niitä uudistuksia, joita tämän meidän yhteiskunnan tuominen 2010-luvulle, puhumattakaan nyt 2020-luvusta tai 2030-luvusta, tuominen vaatii. Kaikki isot uudistukset on edelleen tekemättä, vaikka meidän valtionvelka on tuplaantunut tällä vuosituhannella. Meidän julkisen sektorin kulut on tuplaantuneet. Meidän huoltosuhde on katastrofaalinen. Meidän kansantalous on nippanappa balanssissa parhaimmalla nousukaudella. Ja edelleen ne kaikki ne uudistukset on tekemättä. Työmarkkinoita ei ole uudistettu, että ihmisillä olisi enemmän töitä. Verotusta ei ole uudistettu, jotta työn tekemisestä jäisi ihmisille enemmän käteen, että heillä olisi helpompi omalla työllään parantaa omaa elintasoa, pitää omasta perheestä ja itsestään huolta. Meillä on sote-uudistukset tekemättä. Meillä on ihan valtava määrä työtä, joka on jäänyt tekemättä vaan sen takia, että poliittiset puolueet ja poliitikot on ajautunut tämmöisen typerän nokittelun kierteeseen, jossa hallituksessa ollessa puolue kannattaa jotain asiaa ja opposition joutuessa se rupeaa vastustamaan sitä ihan periaatteesta. Meillä ei ole minkäänlaista luottamuksen kulttuuria politiikassa tällä hetkellä. Kaikki mitä julkisuuteen tulee tietoon, kaikki mitä sovitaan, tuntuu olevan jonkinlaista silmänlumetta, jonkinlaista kaupantekoa, jonkinlaista vaaleihin valmistautumista. Aina se pedataan jonkinlaiseksi matoksi, jonka voi sitten vetästä toisen jalkojen alta, jos siltä rupeaa tuntua. Ja niin kuin sanottua, niin tämä haittaa meitä kaikkia. Ja tämä haittaa erityisesti nuoria sukupolvia, jotka on nyt astumassa työelämään, ja nuoria aikuisia, jotka on aloittelemassa omia uriaan. Ja mun mielestä paljon tärkeämpää kuin se, että me nyt pilkataan toisiamme ja ilakoidaan toista epäonnistumisesta tai heitetään lokaa näin vaalien alla, niin olisi ruveta miettimään, että miten tämä takalukko saadaan purettua ja miten me saadaan raahattua tämä meidän poliittinen järjestelmä ja yhteiskunta tälle vuosituhannelle. Ja mun mielestä se keino on se, että sinne eduskuntaan Arkadianmäelle täytyy saada uutta verta. Uusia ajatuksia, nuorempaa väkeä, joilla on raikkaita ajatuksia, aitoa muutoshalua. Ihmisiä, jotka on valmiita tekemään yhteistyötä yli puoluerajoja. Ihmisiä, jotka on valmiita luottamaan toisensa, rakentamaan pitkäaikaisia luottamussuhteita, jotta pitkiä aikoja vaativat lainvalmisteluprosessit saadaan jonkinlaisella kunnialla vietyä läpi. Ja mä en ikävä kyllä, mulla ei ole mitään luottamusta siihen, että niin sanottu vanha poliittinen eliitti näitä uudistuksia pystyy tekemään ja rakentamaan niitä siltoja, joita uuden vuosituhannen politiikka vaatii. Tiedän, en ole itsekään aina ihan rakentavimmillani, mutta tämä tapaus herätti ajattelemaan asiaa pikkusen ehkä syvällisemmin ja joudun tässä varmaan itsekin vielä pohdiskelemaan ja reflektoimaan omia tekemisiä. Mutta siitä huolimatta, nostan siitä huolimatta omaa häntääni pikkusen ja sanon, että tässä teillä on yksi semmoinen ehokas ja meitä samalla tavalla ajattelevia uudistushenkisiä ehokkaita on ympäri Suomenmaa. Ja mun mielestä teidän äänestäjien tehtävä olisi nyt löytää heijät, eli meijät, ja muuttaa Arkadianmäellä vallittavaa tasapainoa, joka tällä hetkellä on johtanut aikamoiseen pysähtyneisyyden aikaan.
Mutta sen pitemmittä puheitta, hyvää vaalikevättä kaikille. Vaalit on 5 viikon päästä. Muistakaa äänestää viisaasti. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.